tällä. Yksi kohta. Toinen kohta. Vielä mahtuu yksi kohta, eli 3. Ja se näyttää tuolta ilman paperin kanssa vähän tehoa, kun se ei liuu yhtään. Toinen kohta. Ja 3. kohta. Eli tämmöisiä juttuja voisi... Näin, sitten on tehty, mistä me ollaan tehty toiset puolet. Eli on tehty ne. Voidaan nostaa noin tuohon. Noippas kädet sinne eteen. Siellä on tossa. Mistä voi kierro tossa? Paljon matala. Kierrokaa se, sitten me kierrotaan näin. Paljon matala. Eväkkään reuna. Takaosa ja sitten mennään keskelle. Ja sitten tuo. Sormivedoilla lihaksen kiinnityskohdasta lähtökohtaan, eli tuonne etuolkapään luisille osille. Sitten tähän ankkujen paperin sieltä. Sitten voidaan tehdä hankausta. Eli näytän nyt ilman paperia ensin. Eli otetaan tuo takaosa tuohon kämmenen tyvän alle. Ja sitten siellä. Onko sulla niinku siellä nyrkin sisässä se lihas? On. Eli lihas on niin kuin se laitetaan tuohon ja se laitetaan vähän noin kiinni. Tuosta päästään hankaan. Ja tästä voisit käydä myös tämän keskiosan samalla idealla. Eli ilman paperia näyttää tältä. Ja sitten etuosan. Vähän voitte jalalla tukea, koska nyt jos vedetään, niin no eipä lähtenyt. Nyt jos näyttää, että se lähtee luisuun noin, niin sitten kiilaatte sen tuolla. Tunnustelette, missä se reuna on. Ja sitten pusettelu valmistettu. Siinä se. Voidaan ottaa myös sormilla samaan suuntaan. Tai sitten tämmönen, ei laiteta nyrkkiä kokonaan, vaan se on semmonen löysä nyrkki. Täällä ei mennä niinku rystyset edellä tonne luuhun, vaan että se tekee semmoisen pienen kevennyksen, jolloin rystyset nousee. Ja sitten tulee niinku sormen näillä. Onko nämä rystyset? Mitkä on rystyset? No mutta kuitenkin. Ettei niinku ajeta näillä luisilla mölpyröillä tänne toisen luisen mölpyrän päälle, vaan että siinä tulisi pieni kevennys ennen sitä luuta ja sitten tavallaan se nyrkki kääntyisi tuosta. Ja sitten vielä tässä voidaan kääntää jo pää suoraksi. Ja otetaan nämä epäkkään etureunat tästä. Sama mitä teette sitten vatsamakuulla, että otetaan ote ja pyöritellään, niin sitten samat voi tehdä täällä. Eli alaspäin painan peukaloilla ja sitten taas kun nostan ylöspäin, niin noin muut sormet tekee sen työn. Jos se on hirveän kivulias, niin sitten toisen liikesuunnan paineen voi jättää tekemättä, että se lihas tottuu siihen käsittelyyn. Ja sitten vaan niin paljon kuin saatte täältä kiinni. Tässä tapauksessa nyt menee tuohon asti.
sanoin pari. Otetaan vielä 3. Sitten kallon pohjaa vielä niin kuin sormihankaus. Eli sormet on jotakuinkin näin. Tai näin. Miten ne taipuu sinne. Sitten samalla tavalla kun teette vatsamakuulla näin päin, niin nyt sitten vaan käännetään kädet ja tehdään näin päin. Ihan sieltä kaularangasta niin mennään sitten tuonne kartiolisäkkeeseen saakka. Siinä periaatteessa alkaisi olla. Eli taas käännetään vähän sivuun tuohon. Eli nyt lähdetään täältä tolkalisäkkeestä. Saadaan käsiteltyä trapezius ja sitten päästään myöskin näihin kylkiluun kannattajalihaksiin. Koska on täällä sen verran rasvaa, että liikkuu. Vähän viistoon penkkiä, sitten kokeilette mistä lähtee luinen osa, niin sitten sieltä sormilla ja ihan tuonne kallon pohjaan. Tulkaa vaan kun kerkeet. Tässä sitten tietysti niin laajasti kun saatte tätä käsiteltyä täältä, nyt on ehkä vaikea lähteä enää kaivamaan, mutta tämän etuosan tästä epäkkäästä saa kyllä ihan hyvin käsiteltyä. Ja samoin sit ei tarvitse mennä niin kuin kallopohjaan tänne kartiolisäkkeelle, vaan sit voi niin kuin mennä pikkusen myöskin tänne niskan puolelle. Ja sitten samaa voi kokeilla niin kuin peukalolla toiseen suuntaan. Työnnetäänkin täältä. Eikö tuossa mennä kans yli sen, mitä äsken veivattiin? Vai eikö mennä? Mennäkö se sieltä vähän takkaa? Mikä yli? Äsken kun me tehtiin sitä 3, niin siinä oli se Joo, poikittainen. kyllä tulee käsiteltyä tämä. Ja äsken treenasitte just näin kannattajalihaksien. Nyt saadaan sitten vielä tää epäkäskin tänne mukaan. Vähän mulla huonosti sormi taipuu, mutta jos saatte tonne menemään. Niin se on vähän tossa. Siinä on arempi kohta tuo. Mut sit jos se sormi ei taivu, niin sit voi ottaa ihan hyvin näinkin tämän loppuosan tästä. Pääsee, että se koko rakenne tässä tulee käytyä lävitse. No sitten pääsemme siihen pään nyökkääjälihakseen. Eli taas vähän kierrät päätä. Koukistappas sun kaulaa. Mitä? Eli laitat leukaa rintaan. Tuossa me saadaan päännyökkäilijä hyvin näkymään tämmöisen liikkeen. Sinne. Tässä on nyt sitten taas henkitorvi. Ei mennä sen päälle, se ei ole kivaa. Mutta tätä niin kuin lihaksen runkoa tässä voi käsitellä. Tehkää pieniä linjoja tai pientä liikettä, koska sit jos lähdetään tekemään hirveän pitkään, niin siinä on vaara, että sit se niinku luiskahtaa suuntaan tai toiseen. Tuommoinen muutama sentti, sitten siirrytään taas lihaksen runkoon vähän eteenpäin. Älä nyt ala yskimään. Muuten tää menee ihan mönkään tää homma. Pätevyysluokitus on meikällä nollassa siinä. Mutta vähän katsotte, että mikä se lihaksen pituus on, että miten monta siihen nyt. 1, 2, 3 tai sitten 1 ja 2. Kiinnittyykö se tänne? Kahteen kohtaan. Sisempi kolmannes. Mikä luu tää on? Solisluuhun. Ja sitten tänne, mikä luu tää on. Eli Rintalasta. yes. Näihin kahteen. Niin sit periaatteessa voi niinku vielä käydä tän kiinnityspaikankin täältä. Mut siinä ollaan nyt ehkä luiden päällä, niin käsitellään vaan tämä lihasrunko.
vuoro. Eli edelleenkin hierotaan niin kuin vastakkaisen puolen sormilla, mutta nyt siihen tulee tämmöinen liike ja käsien vaihto. Ja taas sinne palloa asti. Joo. Nyt on ihan rangan vieressä. Nyt otan toisen linjan vähän ulompaa. Kolmatta ei oikein, nyt menee jo vähän niin kuin asennon kannalta hankalaksi, kyllä se heiluu jo itsekin. Mutta muutaman voi ottaa. Nyt uskon, että jokainen osaa tehdä tämän liikkeen näin. Ja kiinnittäkää huomiota siihen, että se on sujuva se liike. Että se ei ole niin kuin tälleen ja sitten pää tippuu jotenkin hallitsemattomasti, vaan sitten pysyy semmoinen. Toi oli just huono esimerkki, vähän nykkä. Tein sen tahallaan, että oppisitte noineensa tehdä. Pää pysyy melko paikalla. Tän hieman päätä. Eli vielä lihaksia on. Tässä menee semmonen päännyökkäjälihas. Lähtee täältä kartiolisäkkeestä. Ja kulkee tuonne rintalastaan. Sitten täällä oli kylkiluun kannattajalihaksia. Niin ne voi hieroa nyt sitten tähän niinku samaan. Eli käännetään vähän päälle tonne. Sitten kokeilette missä tossa menee poikkihaarakkeet. Ei hierota niiden päältä. Pieni tiputus tonne niskan puolelle. Ja tää tulee nyt sitten täältä ylhäältä alaspäin. Puoli matkaa, sitten edetään alaspäin. Stellocleidomastoides. Not quite. Not quite. Scalenius anterior. Sternocleidomastoides. Ja sitten taas tiputaan 1 pykälä niskaa kohden. Lähtien kallon pohjasta 3 senttiä ja sitten taas 3 senttiä alaspäin. Mikähän siinä on sitten? Siinä on niitä kylkilun kannattajalihaksia. Niitä on kaiken kaikkiaan 3 kappaletta. Treenataas nää. Näytätkö vielä tälle puolelle? Näytä. Tää. Päästään käsillä hyvin käsiksi tuohon. Molemmin käsin tänne alle. Sitten taas kokeillaan C7-nikama. Täältä tuntuu. Ja sitten laitetaan sormet ihan molemmin puolin tuohon viereen. Rangan viereen molemmin puolin. Ja sitten sormivedoilla kohden niskaan. Mulla on ehkä 3 sormea tässä tekee niin kuin aktiivista työtä. Jos sinne saa sen 4. jotenkin mukaan, niin sitten ottakaa. 1 linja lähtee tuolta alhaalta C7 kohdalta suunnilleen. Sitten toinen linja vähän ylempää. Kolmas linja aletaan olla jo lähellä kallon pohjaa. Jos teillä on pitkä niskainen ihminen, niin sitten voi ottaa vielä 4. Nyt ollaan ihan kallon. Nyt on vaan 1-2 sormea, mitkä työskentelee. Se oli poikittain, sitten sama pitkittäin C7 tuolta. Rangan vierustaa ylöspäin kallon pohjaan. Pieni niijaus tulee tuohon päähän. Sitten hypätään pykälä kohden kaulan puolta. Toinen linja. Ja sitten vielä 1 mahtuu 3. linja. Onko sulla aina 3 sormea siinä? Joo. Myös? Sitten sama juttu ristiin, eli työnnetään tuolta alta. Täältä jälleen otetaan C7 ja vedetään sormilla ylöspäin.
Eli missä Eli se sitä on? samaa. Sama linja, mitä tehtiin äsken niin kuin näin päin, niin nyt se tehdään niin kuin ristiin yhdeltä kädeltä, jolloin saadaan sitten... Joo. Voin piirtää ne sitten vielä tuohon, mitä tehdään. Pääsette jyvän. Noin. Siinä oli ehkä 2-3 linjaa. Ne sanot, mitkä tehtiin sitten 2 kädellä. Tässä kokeilkaa vähän, että miten se teidän ranne taipuu. Jos tarvii siirtyä, niin voitte mennä ihan näin. Jos tää tuntuu jotenkin holtittomalta, niin sitten voitte vähän rauhoittaa sitä. Saatte tukea myös siihen omaan liikärapaan. Toinen linja. Ja nyt. Eli. Mikä se oli ekana? Poikittain. Poikittain jo. Se ei ole hymys, se on takapäin. Se on hämmentävää, kun puhutaan niin piirustamista kiireen. Ja se on säännöllistä. Pitää mä tämän piirtäisin. Tää oli nyt se, missä tulee ristiä, eli tehdään sit vaan 1 puoli kerralla. Ehkä nää nyt sit vaan kun nuolet on toisella puolella, niin se kuvastaa sen.